Jos joku olisi oikeasti kertonut silloin ihan jo vuosia sitten, että ei ehkä kannata suunnitella liikaa, koska on niin paljon sellaisia asioita, mihin ei pysty oikeasti vaikuttamaan. Ja keskittyä enemmänkin vaan siihen, missä kokee olevansa niin kuin hyvä tai siihen, mikä kiinnostaa. Nimi on Vuorisen Tuomo ja aloittanut tietojohtamisen koulutusohjelmassa viime vuosituhannen puolella, eli 1999, ja valmistunut joskus siinä 2004. Kyllä se aika semmoista ryhmätyötä oli, että oikeasti se silloisen ammattiainekerhon hallitus, niin sehän vähän perustettiin silloin vähän semmoiselta kaveripohjalta, että ei ollut kuin ne hakijat, ketkä siihen sitten otettiinkin ja lähdettiin sitten tekemään porukalla sitä. Että kaikilla oli ehkä nimellisesti joku arvonimi siinä, mutta että enemmän sitä sitten porukalla tehtiin sitä hommaa. Toki se tällaista niin kuin suunnittelutaitoja ja organisointitaitoja ehkä jossain määrin niin kuin kehitti. Tosin kun oli puheenjohtajana, niin kaikki muuthan yleensä teki ne hommat. Että siinä mielessä, kuinka paljon se mun osaltani sitä jalosti, mutta siis hauskaahan se oli ja sehän se vähän se tarkoitus pitäisi ollakin, että sitä tehdään siksi, että se on hauskaa, ei siksi, että joku kokee sen olevan niin kuin välttämätöntä tai joku niin kuin pakottaa siihen. Mutta että mun mielestä selkeästi parempi niin, että on niin kuin aktiivinen, että mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan, että on mukana illan toiminnassa tai sitten vaan niiden niin kuin niissä järjestetyissä tapahtumissa. Mun mielestä sekin on ihan ok. Tietysti oli aktiivinen silloin opiskelijaelämässä ja opinnotkin tuli suoritettua näin niin kuin yhteiskunnallisesti järkevässä ajassa, mutta että kyllä se, niin kuin se, että jäi käymättä vaihdossa, niin se olisi ehkä semmoinen, mitä aika monet niin kuin teki silloinkin ja eikä sitä kukaan ole niin kuin jälkikäteen katunut. Että aikaahan siihen toki olisi ollut, että ei kenelläkään pitäisi olla niin kiire valmistua, että ei sitten ehdi käymään muutamia lisäkursseja tai käymään vaihdossa tai tekemään jotain muuta sellaista, mikä nyt sitten kiinnostaa. Kyllä se, mikä monesti helpottaa sitä ensimmäisen työpaikan saamista, on se, että hankkii jotain sellaista osaamista, joka on niin kuin konkreettista, jonka voi niin kuin todentaa ja osoittaa, ja josta voi olla sitten vaikka jotain näyttöjäkin. Et senhän voisit saada opiskeluiden kautta tai työelämän kautta tai muuten, mutta että kyllä se helpottaisi suunnattomasti sitä ensimmäisen työpaikan saamista. Että se, että yksittäisten kurssien anti niin aina on tietysti mitä on, mutta että kun niihin kurssiin kuitenkin aika paljon sisältyy semmoisia harjoitustöiden tekemisiä ja niiden lopputulosten esittämistä ja myöskin sitä opponointia, niin kyllähän se on se, mitä työelämässäkin käytännössä tapahtuu. Että se vähän niin kuin tapahtuu ehkä toisessa muodossa ja vähän toisella tavalla, mutta että kyllä ne on ne asiat, mistä kaikkein eniten on ollut hyötyä sitten käytännön elämässä kuitenkin. Että kannattaa mun mielestä suuntautua siihen suuntaan, minkä niin kuin näkee niin kuin parhaaksi ja ei turhaan stressata sitä, että mitä mahdollisesti 10 vuoden päästä tai 5 vuoden päästä tapahtuu. Että kaikki ei voi kuitenkaan itse vaikuttaa, mutta että jos on oikeasti hyvä siinä, mitä tekee, niin ihan varmaan niin kuin töitä löytyy ja sille osaamiselle on ihan varmasti kysyntää.